hirvee. Ihan uteliaisuudesta. Testataanpas tämmöstä, että niin jakakaapas tätä videota niin monelle kuin pystytte. Ja kokeillaan, saako tämä video koskaan 100 000 katselukertaa. Mutta se olisi aika mielenkiintoista nähdä, että niin onnistuuko tämmönen masinoiminen. Ja jos pyytää ihmisiä jakamaan. Eli jos olette vaneja, niin jakakaa kaikille kavereille, tutuille, serkuille, kissan, koiran, kaiman, sukulaisten, naapureille ja kaikille mahdollisille. Ja sanoa, että niin katsokaa tämä. Niin katsotaan, tuleeko tähän koskaan 100 000 katselukertaa. Kiitoksia vaan, jos jaksatte. Ja katsotaan sitten, miten nopeasti se tulee. Ja jos se oikein nopeasti tulee, niin minä saatan sitten jonkun arvonankin järjestää. Katsotaan. No niin, morjens.